Ja sitten, hyvät katsojat, tämän vuoden naisten Euroopan mestari on piskuinen 15-vuotias Julia Lipnitskaja. Nuorten maailmanmestari 2012, hopeaa 2013 ja nyt sitten ensimmäisissä aikuisten arvokisoissaan Euroopan mestari. Me näimme hänet Espoossa lokakuussa Finlandia Trophyssa kuin näytösluokkaa voittamassa ja tulemme mielenkiinnolla seuraamaan tämän nuoren Euroopan mestarin uraa tästä eteenpäin. Näin, henkeä salpaa. Tämä 158-senttinen Jekaterinburgissa syntynyt Julia Lipnitskaja näyttää, että hypyistä hän pitää. Ne ovat hänestä kivoja. Niitä tässäkin näytösnumerossa kelpasi katsella. Ja kaikki tuo akrobaattinen osaaminen, ei pelkästään huippulahjakkuutta, jota hän omaa. Hän on aivan poikkeuksellinen lahjakkuus. Kuin syntynyt jäälle, niin valtava harjoitusmäärä myös takanaan. En usko, että nämä itsestään syntyvät. 3/3 tulppia tässäkin näytösnumerossa kuin leikiten peräkkäin. Ja liukua, askeltaituruutta, sitä kaikkea on jo niin paljon, että tuntimäärät ovat varmasti huikeat, joita hän käyttää harjoitteluun.